Sattin oli alkujaan tämmönen neljän kaveruksen löyhä tai tiivis yhteenliittymä, miten se nyt ottaa, joka lähti järjestämään tämmöstä goottiklubi tapahtumaa Tampereella. Sittemmin noin porukka on vähän niin kuin virallistanut toimintaansa, eli syksyllä 2004 tämä yhdistys rekisteröitiin, joka avasi tiettyjä lisämahdollisuuksia niin toiminnan kehittämiselle. Sattenin historia juontaa juurensa tuonne reilu 5 vuoden taakse, eli loppuvuoteen 99, jolloin alettiin niin kuin pohtimaan tämmöistä ideaa oman klubin pyörittämisestä. Siihen aikaan Tampereella oli yksi tämmöinen goottihenkinen klubi. Helsingissä niitä oli muutamia. Ja noin. Meillä oli silloin, oikeastaan se ajatus lähti vaan siitä, lähinnä vaan ihan hauskan pidosta, että päätettiin, että lähdetään nyt kokeilemaan, että miten tämmöinen homma lähtisi pyöriin. Ja noin. Yksi mikä oli semmoinen niin kuin varsinkin meikäläisellä, mä oon tämmöinen niin pitkän linjan kootti, niin oli niin kuin, ajatuksena se, että me niin kuin tuodaan entistä enemmän tätä perinteistä goottirokkia tähän klubitoimintaan mukaan. Silloin vuonna 99, niin jos silloin sattui käymään goottiklubeilla, nehän oli hyvin pitkälti tämmöisiä EPM- ja industrial-painotteisia ne klubit, varsinkin aina loppuillan soittojen osalta. Sattenissa meillä oli vähän se, että me nostetaan tätä rokkiosastoa takaisin ihmisten tietoisuuteen. Eli me lähdettiin sillä tavalla, että meillä oli tässä se 4 hengen porukka. Siinä oli minä, Marja, Heidi ja Erno. Ja tämä homma lähti silloin aika lailla jakautua, että mulle tämmöisenä vanhana partana tosiaan jäi se vanhan koulukunnan koottirokki. Marjalla oli taas sitten perehtynyt enemmän tähän niin kuin 90-luvun meininkiin. Se kaatui niin kuin hälle. Heidillä ja Ernolla oli taas sitten kohtuullisen vahva tuntemus ja tietämys tähän EPM ja tämmöisen tanssittavan industrialipuolelle. Eli siltä pohjalta lähdettiin liikkeelle. Ensimmäinen bilepaikka oli Rusty Angel ja noin. Oli niin kuin ajatus, että kokeillaan vaan ihan tällainen niin kuin, että miten tämä homma lähtee pyöriin, että voi olla, että jää kertakokeiluksi, mutta se heti se ensimmäinen ilta oli aikamoinen menestys, siis silloin, että silloinen Rusty Angels oli tuossa Näsilinnan kadulla, niin se oli aivan tupaten täynnä. Ongelma siinä tietysti muodostui siitä, että Rusty oli metallibaari, joka kanta-asiakaskunta ei kauheasti niin kuin innostunut tästä goottimeiningistä ja noin. Me ei sitten päästy enää jatkaan sen pitemmälle Rastissa, vaan sitten oli heti edessä niin kuin uuden paikan etsiminen. Onneksi sitten keksittiin tää Laterna ja silloinen ravintolapäällikkö niin pienen lämmittelyn jälkeen suhtautui oikein myötämielisesti. Toimintaa kerrottiin ihan avoimesti, mitä se on ja silleen ja noin. Siitä lähtien Satten on pyörinyt Laternassa kohtuullisen säännöllisesti. Onkohan näitä nyt 4 tai 5, yleensä 4 bileet vuodessa. Eli se on mennyt aika lailla sitä tahtia, että aikaisin syksyllä on 1 bileet, sitten on noin tämä perinteinen Samhain-juhla, johon pyritään järjestämään jotain vähän spesiaalimpia juttuja. Sitten on tuossa vuoden alussa pidetty pippaloja vielä myöhemmin keväällä. Sitten noin 2001 kesällä noin keksittiin tämmöinen ajatus, että järjestetään tämmöinen tälle goottigenrelle suunnattu tämmöinen risteily tuossa Pyhäjärvellä. Se ajatus tuntui ehkä vähän pöhköltäkin ja mietittiin, että mahtaakohan sinne ketään tulla, mutta päätettiin ottaa se riski, että noin kokeillaan sitäkin. Ajatus sinänsä tai idea sinänsä ei ollut mikään kauhean uusi. Tämmöinen vastaava
tapahtuma oli esimerkiksi tamperelaiset punk-porukat oli järjestänyt kesällä 99, jossa mä olin mukana. Eli sieltä oli vähän niin kuin pohja. Sitten mä oon jälkeenpäin kuullut, että Helsingissä on 90-luvun alussa parina kesänä järjestetty Goottien toimesta saman tapasta. Samalle viikonlopulle sitten muut tamperelaiset klubijärjestäjät, eli After Hours ja Dusk, esittivät, että jos he järjestäisivät klubiillat siihen samaan viikonloppuun, niin saataisiin tämmöinen niin kuin Extreme Gothic Weekend. Ja tämähän oli ihan niin kuin loistava idea sitten, että saatiin niin kuin ihmisille muutakin ohjelmaa. Sillähän niin kuin Tampereelle saatiin aika hyvin väkeä jo silloin 2001 heinäkuussa. Ja sitten mä muistan aika hyvin tämän sitten tämän, että miten tämä lähti, että kun me oltiin sieltä laiva tuli rantaan silloin 10 aikaa illalla ja käveltiin kohti meitä siinä Marian kanssa, ja sitten siinä oli tuo Jyrki Witch oli kanssa siinä samassa porukassa, niin Jyrki sitten ehdotti tämmöistä, että jos tästä tapahtumasta nyt sitten niin kuin kehitettäisiin ihan niin kuin festivaalia. Mä en tiedä sitten, että oliko Jyrkillä jo pitkäänkin ollut tämmöinen idea mielessä vai syntyykö se siinä, mutta joka tapauksessa niin tästähän sitten tältä pohjalta lähti niin kuin Lumos-festivaali käyntiin noin Jyrkin esittämänä tästä Tampereen Extreme Gothic Weekendistä, eli 2002 oli jo sitten Lumos-festarin käynnissä. Se onkin sitten jo toinen tarina. Historiasta voisi sen verran vielä sanoa, että mistä tämä nimi Satten tulee, niin se nimi on Marian keksimä, tulee yksinkertaisesti Goethe Serpenin biisistä Satten, se oli yksi Marian lempibändejä siihen aikaan ja on edelleenkin, ja sanotaan se kans vaikutti siihen, että vaikka ei me olla mitään saksan kielen virtuoseja kukaan meistä, niin siihen aikaan käytännössä kaikkien klubien nimet oli aina englanninkielisiä, niin haluttiin jotenkin erottua siitä. Ja samoin silloin erityisesti 90-luvulla, niin, ja onhan edelleenkin tänä päivänä varmaan tilanne, että varsinkin Euroopassa, niin Saksa on se, niin kuin se missä goottiskene on niin kuin kaikkein vahvimmillaan. Ja ajattelin, että otetaan myös tämmöinen kytkentä tähän saksaan ja saksan kieleen. Nimi on siinä mielessä niin kuin onnistunut, se niin kuin kuvaa aika hyvin tätä meininkiä. Ja noin, se on sellainen hyvin niin kuin ihmisten mieleen jää. Eli miten tämä on alkanut tämä valokuvaustouhu täällä Sattenissa? Se oli vuonna 2001 Samhain-bileet, tai Sattenin Samhain-bileet, tai sitä ennen kuin Heidiltä tuli mulle sähköpostia, että kiinnostaisiko sinua tulla kuvaamaan meidän bileitä. Ja totta kai, kun mä oon valokuvauksesta innostunut, niin totta kai olen kiinnostunut ja heti riemumielin tulin, mutta että siitä se tavallaan sitten lähti. Ilmeisesti kuviin oltiin ihan tyytyväisiä, koska uudestaankin pyydettiin ja siitä sitten lähti jatkumaan se, että mä oikeastaan joka kerta raahauduin kameroiden kanssa tänne ja saatiin niitä kuvia aikaiseksi ja ilmeisesti molemmat osapuolet on ollut tyytyväisiä, koska että symbioosi on ollut hyvä, että mä oon saanut kuvata ja Satten on saanut kuvia. Ja sä olit niinku Heidin kavereita, sä olit sitä kautta, kun sä tulit tähän, koska mä en sua tuntenut ennen näitä kuvia. No, Heidi ainakin tiesi, että mä olin kuitenkin pyörinyt täällä klubilla. Joo, joo. Se ei ollut siinä mielessä, että ihmeellistä, että kai ne niinku ajatteli, että, joo, että kun se kerran pyörii täällä, niin kai se voi niitä kuviakin ottaa. Vähän toi valokuvauspuoli, niin tai siis sillain, että kyllähän me niinku oltiin niinku erittäin tyytyväisiä niinku siihen, että me saatiin tähän valokuvaan, koska noin oli se varsinkin niinku, kun netissä pyöri ja niinku ulkomaisten alan klubien sivuilla kävi, niin kyllähän se sieltä niinku näki, että se, niinku se kuvaaminen oli sielläkin aika niinku oleellinen osa. Hyvin monelta klubilta niinku löytyi niinku erinäköisiä kuvia ja eri tasoisia kuvia. Sillain me oltiin ainakin niinku sillain niin hyvin tyytyväisiä siihen, että me saatiin heti ainakin semmoinen semiammattilainen kuvaan siihen, että se taso oli niin kuin heti semmoinen riittävän niin kuin hyvä.
Ja se, mikä mulla itsellä osalta se niinku lähtikin, että kun itse katsonut myös niinku netistä vaikka matkoja suunnitellessaan tai minkä tahansa niinku klubin tai ravintolan kuvia, niin hirveän paljon löytyy sellaisia paikkoja, joissa on otettu jostain nurkasta kuvia ja ihmiset on selin ja tai jos seisoo jossain nurkassa tai siellä on jotenkin tyhjää, niin mä en välttämättä niinku pitänyt sellaisesta lähestymistavasta, niin sen takia mä oikeastaan heti halusin sellaisen, että mä otan niinku selkeästi siihen kuvaan jonkun henkilön, jolloin se sitten lähti lähestyä myös sitä niinku henkilökuvauksen ideaa ehkä enemmän johon se meni. Ja sitten mulla on se paha maneeri rajata liian tiukasti, jolloin sitten se ihminen korostuu vielä enemmän. Joo. Kasvot tai muuta tulee selkeästi esille. Sehän oli niinku aika jännä tässä niinku suomalaisessa skeneessä. Mä en ole sitä vaikea niinku selittää tai että mistä se johtuu, mutta noin aika nopeasti niinku mun mielestä tämä suomalainen goottiskene alkoi tuossa 90-luvun, 2000-luvun taitteessa niinku menee siihen, että niinku jengi alkoi niinku hirveästi panostaa tuohon pukeutumiseen ja ulkonäköpuoleen. Se oli, en tiedä sitten, että onko tämä niinku, liittyykö se jotenkin tähän valokuvaamiseen vai liittyykö se jotenkin näihin klubiympäristöihin tai mitä, mutta siis sillä tavalla, että sitten kun alkoi niinku tekemään vertailuja eri puolilla maailmaa, siis siltä, että miten niinku jengi niinku satsaa, niin kyllä niinku tuntuu, että Suomi on niinku aika niinku kärkipäässä just tässä niinku tämän pukeutumisen ja laittautumisen suhteen tässä skenessä. Mutta mä en ainakaan sitä ikinä pitänyt minä niinku pahana asiana. Mä ainakin itse koen tämän silloin, että niinku, tämä goottiskene on paljon muutakin kuin se musiikki. Että se on esimerkiksi yksi tapa niinku, noin ihmisille, jotka kokee tarvetta tämmöiseen pukeutumiseen ja laittautumiseen. Niin yksi tapa niinku päästä esille ja toteuttaa sitä tarvettaan. Niin mun mielestä klubit on siihen mitä omin pian siihen tarkoitukseen. Mulla on aina niinku jotenkin tuottanut vähän niinku ihmetystä se, että jotkut kitisee niinku siitä, että jengi vaan pyyttää ja laittaa ja niitä ei niinku kiinnosta musiikkia bla bla bla. Mun mielestä se on ihan paska puhetta, että tää on niinku tää juttu ja se on tää, että se niinku kuuluu aika oleellisena osana tähän. Mutta kuvaamisen kannalta se on aina mukava kuvata sellaisia, jotka on siihen satsannut niin. Selkeästi laittanut. Niistä todennäköisesti ne haluaa, että niitä kuvataan ja näin poispäin. Eli niin saa ehkä myös parempia kuvia, kun ne on sitten niin vastaanottavaisia sille kuvaamiselle. No sehän on nyt ihan lähtenyt siitä, että kun kuvia on haluttu, niin sitten on haluttu, tai erityisesti mä oon halunnut, että niissä on ihmisiä niissä kuvissa. Ja tietyllä tavalla antaa kasvotkin tälle yleisölle, joka täällä pyörii ja käy näissä klubeissa. Ja sitten toisaalta usein sanotaan, että ihmisistä ehkä saisi parempia kuvia silloin, kun ne ei ole tietoisia, että niitä kuvataan. Mutta mä en ole välttämättä halunnut lähteä sille linjalle, että mä olen halunnut ottaa sellaisia kuvia, joissa ne ihmiset selkeästi tiedostaa sen, että niitä tarkkaillaan ja niitä kuvataan. Eli niin tietyllä tavalla ehkä antaa sen katsojan myös katsoa itseensä ja katsoa takaspäin sinne kameraan tai sitten sitä kuvassa sitä katsojaa. Sitten siinä on samalla tietysti semmoinen käytännön seikka, että kun ne on aina julkaistu verkossa ne kuvat, niin on sitten haluttu myös pyytää lupaa siihen julkaisemiseen, jota mä oon sitten ihan alusta asti tehnyt ihmisiltä kysynyt, että saako heitä kuvata, mikä mun mielestä on ihan oikein, että lupa kysytään, kun niitä sitten kerran jossain julkaistaan. Ja sekinhän on ihan totta, että ei kaikki anna lupaa itseensä kuvata, jolloin sitten on kiittänyt kohteliaasti ja siirtynyt kuvaamaan muita ihmisiä, että niitä ihan pakko ole kaikkia sinne kameraan tallentaa niitä ihmisiä. Tietystihän mä oon kuvannut myös noita bändejä ja muita tapahtumia tässä niin kuin sekä niin kuin Lumouksessa että Sattenklubeilla, ja se on niin kuin kanssa niin kuin aika hauskaa puuhaa, kun varsinkin
usein niillä on hyvät valot, jolloin sitten ne erilaiset valot luovat hyviä kontrasteja niihin, joita sitten on kiva sommitella niihin kuviin. Ja se on sitten vähän erilaista verrattuna näihin henkilökuviin, koska siinä on vähän aikaa miettiä, mitä sen kuvan rakentaa. Ja se bändi seisoo siinä lavalla sen keikkansa aikana, niin niitä kuvia ehtii vähän ottaa. Toisin kuin sitten tuolla Sattenissakin, joka yleensä on ihan nuijalla lyöty täyteen, niin sitten sen kuvan ottaminen on usein vähän hankalaa, kun ihmisiä kursuu joka puolelta. Ja sitten kun löytää jonkun ihmisen, joka josta sen kuvan voisi ottaa, niin ei ole kovinkaan montaa hetkeä aikaa sitä ottaa, vaan se on saatava nopeasti ja heti siinä ennen kuin kaikki muut taas tulee siihen. Ja, tai se ryysis tulee päälle. Mutta se ryysis ei ole paha asia, vaan sehän on oikeastaan hyvä asia, että klubilla on hyvä tunnelma ja on hyvät bileet. Se nyt on kuitenkin sitä kuvaamista tärkeää. Mieluisin kuvaustilanne on ehkä niin kuin ihmisistä sillä lailla. Mieluummin mä kuvaan niitä, kun ne seisoo. Niillä on parempi ryhti, ne on paremmassa asennossa ja niistä saa niin kuin jotenkin ehkä, tai ainakin mä koen, että mä saan paremmin sen luonteen esille niistä, kuin se, että ne istuu pöydässä ja on ehkä vähän kyyryssä. Ja samalla siitä saa helposti rajattua kaikki turhat elementit, niin kuin tuopit ja muut pois, kun ne seisoo. Ja silloin ehkä keskitytään enemmän siihen ihmiseen kuin sitten niihin turhiin tilperöihin siinä ympärillä. Tämä näyttelyhomma, niin mä en itse asiassa muista, että tuliko se niinku sun kautta vai meidän kautta se idea alkujaan tähän näyttelyyn? Mitenkä se niinku lähti se homma? Meillä on ainakin niinku Sattenin puolella, meillä on yleensä ollut kaiken kaikkiaan niinku ollut tässä niinku ideoita pyrkiä niinku laajentamaan tätä toimintaa, siis tehdä tällaista poikkikulttuurikommaa, erinäköisiä juttuja. Se, että kuinka tämä homma, muistatko sä sitä, että kuinka tämä homma? Niin... No, se lähti siitä, että nyt kuvia rupesi olemaan sitten enemmän ja niinku vuosia tässä kulunut, niin sitten se tuossa jossain se oli viime syksynä se rupesi muhiin mun mielessä, että kyllähän näistä kuvista nyt näyttelykin ehkä saisi aikaiseksi, näistä kyllä on semmoinen kasa. Ja sitten mä vaan jossain vaiheessa heitin sen varovaisesti varmaan sähköpostilla ilmoille, että näistähän voisi pitää näyttely, ja sitten te heti siihen tartuitte, että se on hyvä idea. Ehdottomasti lähdetään, ja sitten lähdettiin niin kuin yhdessä kimpassa selvittää, että mitä se maksaa ja missä se voisi olla ja näin poispäin. Tässähän oli silloin, sen mä muistan ainakin, että tässä oli niin kuin vähän sellainen vastoinkäymisiäkin, että siinä yhdessä vaiheessahan niin kuin esimerkiksi näytti siltä, että tänne kahvilla valoon ei sitä millään saada sitä näyttelyä. Että siinähän oli niin kuin se, että tämä oli niin kuin puukattu täyteen ja sitten joku galleria järjesti ne näyttelyt, jotka ei halunnut tänne valokuvan näyttelyitä. Mutta sitten siinä kävi semmoinen hyvä säkä. Oliko se silloin se meidän just nytten, oliko se jo 5-vuotisbileitten jälkeen vai oliko se toukokuun bileitten jälkeen, kun yhtäkkiä selvisikin, että nämä Aleksin ravintolat on ottanut nämä näyttelyt taas niin kuin itse omaa palon. Se, niin kuin se oli silloin 5-vuotisbileissä, kun se selvisi aika aikaisessa vaiheessa. Joo. Että me ei enää tarvittukaan sitä sen gallerian kautta. Joo. Et silloinhan tämä lähti sitten. Ja sitten oli vielä sellainen hyvä säkä kävi siinä, että noin paljastui siinä samalla, että tämä just nimenomaan heinäkuu oli se ensimmäinen vapaa kuukausi. Niin. Mikä taas sitten oli niinku siinä mielessä hyvä, että tai ainakin hauska yhteen sattuma, että päästiin siihen aloittaa samana viikonloppuna kuin lumous. Ja mikä sopi loistavasti, koska osa kuvista on kuitenkin otettu myös lumouksessa. Ja se on kuitenkin merkittävä osa kuitenkin tätä skeneä Tampereella, tuo lumouskin. Kuvathan nyt valkkaantui näyttelyyn sillä lailla, että me muutama kerran istuttiin iltaan ja niitä kateltiin, mutta kyllä mä sitten niin kuin pääsääntöisesti ne itse valkkasin sinne. Ja aluksi oli sellainen suora ja helppo idea, että se olisi niin kuin jotenkin edennyt kronologisesti siitä, mistä lähdettiin, ja joka klubilta olisi ollut tietty määrä kuvia, mutta sitten kun mä rupesin käymään niitä kuvia läpi, niin se jotenkin tuntui vähän tylsältä idealta, mutta sen vastapainoksi sieltä rupesi löytyä selkeitä niin kuin
kuin sarjoja erilaisia kuvia, että oli selkeitä muotokuvia tai sitten oli noita tommosia tanssilattiakuvia, jossa näkyy tätä valoja, tai sitten oli viuhkakuvia, että ihmisillä on viuhkat kädessä, tai oli enkeleitä, enkelisarjakin tuolla on, niin tällaisia selkeitä kokonaisuuksia, niin se oli paljon hauskempi ryhmitellä ne tälleen teemoittaan kuin se, että ne olisi kronologisesti edellyt tämä näyttely. Joo, me ei Sateen ryhmän puolesta ei osallistuttu juurikaan tähän taiteelliseen puoleen, se oli lähinnä tätä käytännön järjestelyä, että oltiin näihin eri yhteistyötahoihin sitten niin kuin, aika pitkälti, se oli niin kuin mun hommaa, sitten oli niin kuin yhteyksiä luotiin. Niin tässä esimerkiksi nyt näkyy alku ja loppu, eli tässä on tämä ylempi kuva on vuonna Sateen Samhain-bileistä vuodet 2001, joka on siis eka kerta, kun mä olin kuvaamassa näitä Sateen bileitä. Yksi sen keikan onnistuneempia kuvia, että ja oikeastaan se, mistä sitten jäi sen nälkäkin, että piti tulla uudestaan kuvaa, kun sitä saa kuitenkin hyviä kuvia. Tässä alempana on vuodet 2004 Tien-kuvilta, eli lopusta kuva. Ja lastipaari ulkopuolelta, missä oli päätöspile. Ja taustalla näkyy sitten tuo lumouksen luista, mitä sitten siis liittyy. Eli tässä nyt on muutamia näitä bändikuvia, mitä mä oon ottanut näillä klubeilla ja sitten myös tietysti lumouksessa. Eli tässä on Machine Park, joka on nyt lumouksessa. Kumouksessa. Itse asiassa YÖ-talolla tuo kuva onnistuu. Ja sitten täällä on kolmella eri Sateen klubilla otettuja bändejä. Siellä on Icon Crash, Cold Colors ja Nervous System. Tässä nyt on ryhmitelty kitaran varsia yhteen kehykseen, vaikka alhaalla onkin basso, mutta kaula siinä kuitenkin. Tässä nyt sitten on linkitty täällä valoja varjolla. Ja tässä nyt näkyy näitä muotokuvia, mitä mulla on henkilökuvia, mitä mä oon ottanut näillä klubeilla. Ja ainakin erottu osa sitten niin kuin sillä, että niissä on vaalea tauska. Se oikeastaan tarkoittaa sitä, että ne on otettu Sateenin siiraisella eli risteilyllä, koska ne on valossa. Nämä kaikki, missä on musta tausta, ne on otettu Sateenin klubeilla, missä on sitten selkeästi pimeää. Tätä katsekontaktia mä oon aika paljon edes hakenut näin ihmisille, että me ihan sitten selkeästi katsoo takas katsojaan, että ovat tietoisia siitä, että mitä on.